Pekka Haavisto tekee Niinistöt ja pyrkii valitsijayhdistyksen kautta presidentiksi. Sauli Niinistöhän teki tälleen 2018, vaikka oli aiemmin kokoomuksessa. Ja tämä valitsijayhdistyshomma, se toimii tälleen. Ekana pitäisi olla 20 000 äänioikeutetun kannattajakortit, ja näissä kortteissa pitäisi olla allekirjoitus, henkilötiedot, vakuutus äänioikeudesta seuraavissa vaaleissa ja päivämäärä, koska yli vuoden vanhoja kortteja ei enää lasketa. Mutta tietenkään nuo kannattajakortit ei velvoita ketään äänestää just sitä ehokasta. Toi valitsijayhdistys on tapa päästä eholle presidentin vaaleihin, vaikka ei kuuluisi mihinkään eduskuntapuolueeseen. Tämmöisissä Haavisto ja Niinistön kaltaisissa tapauksissa, missä se puolue olisi ollut olemassa, niin yksi syy voi olla se, että sillä yritetään saada ääniä sen oman puolueen ulkopuolelta. Tai sitten voi olla, että halutaan vähän esiintyä tämmöisenä puoluepolitiikan yläpuolella olevana kansaa yhdistävänä ehokkaana.